Nimeni on Pertti Salmeen, lähetystyöntekijä Espanjassa, Marokossa, historiassa. Noin 25 vuotta sitten tulimme tähän maahan perheeni kanssa. Ja hyvin pian mä löysin itseni Marokosta. Ja ihan ensimmäinen matka jo, en tiedä mistä se tuli, mulla oli muutamia hengellisiä kirjoja mukana, traktaatteja, raamattuja. Mä en tiedä, miten aloitetaan työ muslimimaassa. Ja lähdin kokeilemaan. Ja huomasin, että kirjallisuus kiinnosti ihmisiä. Mä olin hämmästynyt, kun mä näin, että puiston penkille annettu raamatun osainen, ihmiset jää lukemaan sitä. Ja tästä mulle syttyi sellainen palo, että tämä kansa tarvitsee raamattuja. Koska minä tiedän sen, että niin kuin raamattu sanoo, hänen sanansa ei tyhjänä tule takaisin. Ja se on ollut minun intoni ja hobbini kaikki nämä vuodet. No, jossain vaiheessa me vietiin raamattuja, meillä oli vaatteisiin niitä piilotettuna, reppuihin, laukkuihin, koska Marokko ei hyväksy vielä tänäkään päivänä, että heille tuodaan Jumalan sanaa raamattuna. Joka tapauksessa poliisi otti mut kiinni joskus 22 vuotta sitten ja jotain tällaista. Ja sen jälkeen minun tuli tämmöinen pelko, että joka kerta kun Marokon ranta rupesi näkyvään, mä laivasta kattelin, mä tiesin, että mulla on satakunta raamattua mun vaatteissani ja repussa. Ja mä pelkäsin, että jos mä jään kiinni. Ja sen kanssa mä menin ehkä pari kertaa, kunnes yhtäkkiä mä huomasin, että Jumala on puuhaamassa mulle kuorma-autua, meidän tiimille kuorma-autua, josta me voitaisiin tehdä ihan oikein kunnon väline, millä voitaisiin salakuljettaa marokkolaisille raamattuja. Ja niin kuorma-auto lähti elämään, me saatiin siihen hyvä piilopaikka tehtyä. 8 vuotta me ajettiin tuolla autolla sekä Algeriaan parisen vuotta ja sitten tuon 8 vuoden aikana noin 2-3 reisua vuodessa Marokkoon. Joka kerta 1000, maksimissaan 2000 raamattua kyytillä. Ja meillä on monta eri tilannetta, jossa Jumala on äärettömän hienolla tavalla puuttunut peliin juuri niissä kriittisimmissä hetkissä. Yksi tulee mieleen Algeriassa. Me oltiin tulossa jo takaisin sieltä ja tila oli tietenkin tyhjänä. Se oli täytetty patjoilla ja tyynyillä, ettei se kolise tyhjyyttä kuin seiniä. Marokkolainen poliisi tutkii, hakkaa seinää ruimesseli päällä ja tuijottaa minua silmiin. Ja he tietävät, jos minä pelkään, he näkevät mun silmistä sen. Mutta ei mulla ollut mitään pelättävää nähtävästi. Joka tapauksessa oltiin tulossa takaisin ja tullaan tulliin. Niin siinä tilanteessa, kun me oltiin tyhjennetty tuo raamattu osia tai se salalokerot, meillä oli ruimesseli joltain unohtunut sinne sängyn alle. Ja sitä ihmeteltiin sitä ruimessa, eli eri tiimien voimisilta tuli uutta poliisia näin. Ja viime tuli sinne siviilikaveri, siviilivaatteissa oleva poliisi. Hän kysyi, missä se oli. Mä nostin sängyn kanneen, missä se oli. Se oli tuolta, se löytyi. Ja hän antoi mulle taskulampun käteen ja hän lähti joka ruuvin kannalta menemään pikkuhiljaa sinne kohti, missä meillä oli avatut ruuvit. Me aina maalattiin ruuvit Euroopan puolella, kun lastattiin tavara sinne, mutta Marokossa tai Algeriassa, kun me purettiin ja avattiin nämä ruuvit, niin me emme voinut niitä maalata, koska maali olisi tuoksunut tuossa autossa. Me tiesimme, että niistä kannoista puuttuu maali ja tarkka mies huomaa sen. Niitä oli ehkä 5-6 ruuvia, jotka ratkaisivat sen salalokeron avaamisen määrätyllä tavalla. Ja tämä kaveri lähti lähestymään sitä ja mä tiesin, että noin 40 senttiä ja me ollaan siinä ruuvissa, josta puuttuu maali. Mä tajusin, että tämä mies tulee löytämään tämän. Yhtäkkiä hänen puhelimensa soi. Siihen aikaan puhelimiin oli ihan vasta tullut näitä erilaisia soittoääniä, jotka voitiin ostaa. Mutta tällä kaverilla sattukin olemaan Dolly Parton-tyyppistä amerikkalaista bluesia tai jotain sieltä naisen käheä ääni lähtee laulamaan soittoäänä. Ja se kontrasti, algerialainen muslimipoliisi, taff, oikein kovan tuntunen kaveri, ja tämä musiikki hänen puhelimessaan ja se jännitys, mikä tietenkin minulla oli, mä repesin nauramaan. Mä nauroin ihan hillittömästi. Ja nappasi sen puhelimensa, lähti ulos. Ymmärsin, hänen kasvonsa meni nyt tässä tilanteessa. Nyt ei mennyt kaikki kohdalle. Odotin 10 minuuttia, tulee toisenlainen päällikkö, toinen päällikkö sieltä sanoo, go! Nämä on niitä tilanteita, joissa on niin riemullista olla mukana, kun sä tajuat, että siis jossain hallitaan tätäkin tilannetta. Jumala on mukana näissä tilanteissa. Ja tämän tyyppisiä meiltä löytyy. Pidän itseäni onnekkaana siinä mielessä, että Jumala on johtanut minut ehkä tämmöisiin hiukan epätavallisiin tilanteisiin, koska noissa tilanteissa mä oon oppinut aina ja näkemään sen, että miten suuri Jumala meillä on. Eli jos minä en heittäytyisi näihin vähän riskitilanteisiinkin, en mä pääsisi kokemaan Jumalaa.
Mutta ei kaikkien tarvitse olla Raamatun salakuljettajia, tai kaikkien tarvitse olla niin kuin kulkemassa niitä polkuja, mitä ehkä minä olen kulkenut. Ne on minun polkuni. Mutta ellei me heittäydy, eli sinä heittäydy Jumalan toimintaan mukaan, niin sulta jää ehkä kokematta jotain sellaista elävästä Jumalasta, joka on arjessa. Ja tämän takia mä haastan sinua, heittäytykää Jumalan, heittäytykää me yhdessä Jumalan käyttöön.